kaksallakin jotain. Tämä on Arajärven tietä nyt. Siellä on joku järvi tullut tuonne pellolle. Niin, taitaa olla vaan sarevettä. Se on sarevettä toi. Vai onko siellä pilkkimiehiä jäällä? Sieniä tai mitä ne on? Marhalaukkuja ne oli ja oli tota noin ja ilmasukkia ja mitähän tähän kaikkia ne pökkäsi sieltä. Vai mitä niitä sieniä tuli? Marhalaukkuja ne oli ainakin tämä keräsi. On nyt tärinävapaa. Tää on semmonen hempuen ja kädessä on. Pujat vähän kuuviin on ruvennut vesi sinne menee.
auto pannaan ettei se näkyykö se toi noin, että mikä valo siellä on. Täällä voi vastaan tulla jos. Tässä nykyisessä metsässä voi. Nyt on muuten susi metsässä. Joo, niin oli eilen. Silloin kun sä sanoit, että Arajärveen oli. Tuli porvokka. Niin viime lauantaina, joo. Viime lauantaina. Niin, viime lauantaina. Vuolisjärvelle menee tästä tie tonne. Siellä oli hyvä mustikkapaikka yhteen aikaan. Järveltä on kaikki jäät, noin lumet pois. Lumet on sulla. On siellä puoli metriä jäätä. On siellä jäätä. Kato kun on alhaalla noi lankkaat. Ihan niinku yks kolkka puuttuu siihen. Noin sit on tuolla sivussa. Tää menee maantien päälle. Ei se on vaan laitettu tommonen. Nää on uudet tolpat, mutta nää on uuset tervat. Tolpat uusittu. On. Varmaan ihan uudet tolpat. Säätönupi saisi tuolta pois, niin se voi sittenkin korjata. Voisiko sitä korjata? Kyllä. Jos on rasvan puutetta tai joku kosketushäiriö vaan noissa ensimmäisissä. Kosketushäiriö vaan ihan tota noin. Niin tiuha, ja sitten on vastuulanka sieltä katkenut. Niin. Erikokoisia vastuksia. Täällä on naavaa puussa tuolta. Täällä on näitä tikkapuita, täällä on tikkoja kyllä. Tässä kohtaa mä oon kuvaillut, mutta ei ole vielä kevättä. Ei ole ihan niinku, ei ole linnut tullut kyllä, ne on vielä etelässä. Tammikuun viimeinen päivä, niin tässä talvi ei ne vielä tule. Onko tänään viimeinen päivä? Huomenna. Tää on huomenna. So. Huomista mä odotan kyllä, mutta kyllä mä tämänkin päivän tässä eletään päivä kerrallaan se. Paavo Järvinen. Mä oon tätäkin esittää sitä.
niin tästä päivästä. Niin, terapinen kymmenenä. Joo, varmaan pirkkimiehiä tuolla. Saunojia. Loppu on liukas. No, no niin, nyt menee jo lepikkoa niin, että ryminä käy. Liukas. Ei tommosia sanoja tarvitse päästä, että ei mikään lepikkoa mennä vaan. Niin, se menee pusikkoon. Erityisen hyvin. Ja. Nyt on liukasta tie. Ei mulle tullut mieleen, että toi, sehän oli mulla se mokkula. No niin, no niin, se häkkyrä sulla siellä. Niin se, mulla tuli mieleen, että jaa, se, silloin oli varmaan se vetänin linjan katkossa. Joo. Että se on taskussa. Onko sulla puhelin mukaan? Ei. Oo. Olisitko saanut puhelimella, kun olet liittänyt sen puhelimen? Olet liittänyt osannut nikkaroida sen. Jaa, joo. Se saa puhelin liittymän kautta. Jaa, olisiko se sillä saa? Olis se helppo juttu. Jaa, no mä en tiedä. On mulla sähköinen hattu. Kyllä tähän hattu, kun on saanut piuhat vedettyä. Töpseni nenään, niin kyllä on.
siihen pikkusen laitettu. On siihen niinku tuohon päälle hiukan laitettu, mutta kun se on jäätynyt, ne puruset on mennyt tuonne syvälle ja sitten uutta räntää tullut päälle. Ja osittain on, osittain ei. Tähän nyt vedetty. Että... Ja sitten kun toi on tuommoinen urane, uria tullut tuohon, niin ne on niinku semmoisia, ne äkkiä heittää. Luottaa nelivetoautoon, että kun se on semmoinen, se kyllä ohjaa ja pitää hyvin tietää. Ja kun toikin mikä oli, se oli maastojeppi, mutta oli maastoväriin laitettu, aika uusimainen varmaan, mutta tuli laitettu semmoinen niin kuin maastoautoksi. Ei harmoja väriin, omatta heti mikä oli kysymys. Ne veti keskelle tietä vaan. Toisaalta täältä tulla. Ne yritti siellä ylhäällä jo vähän jarruttaa, perä meni tuolla ja se vilkutteli sieltä. Se on vaalalla laskettava. Kun se on leveä vielä. Jos se olisi laitaa mennyt tuonne, niin se olisi niinku hiilannut sen. Se oli vaan keskellä siitä ja siitä vaan vauhdettu. Niin ei se voinut jarruttaa ei, eikä ei kiirettää voi. Vapaalla vaan mennä, että mikä menee. Ja sieltä on... tulee mopo takana. Oho. Mopoti. Tämmöisellä kelillä, moottoripyörällä. Silloin pakko olla joku nasta tai ei kun vetää. Vetää on hienosti. Muistelee peräsillä. Liippailee ja menee toisella moottoripyörä. No, moottoripyörä. Sillä on nastapyörät oikein. On. Jäänastat oikein, että se ei se muuten tuolla takapäätä vie tahallaan oikein kurnuttaa. Että niin. Kato, mitkä nastajäljet jäi tuohon maahan. Siinä nastajäljet. Veti vauhdilla. Se meni jo kaukana tuolla. Se meni jo tuonne mutkaan, tuonne mettän reunaan. Joo. Tässä kato, tässä oli vähän jälkeen. Joo, nastojen jäljet menee tuossa. Etupyörässä hyvät nastas, niin takapyörän väliä on vähän. Se on käynyt pilkille. Niin varmaan. Ei olisi uskonut. Motskarilla veti ihan jäällä täällä. Se on hyvä vetää piikkipyörällä.
ei tullu mitään meinaa, jos jäärataakin ne ajaa, mutta niin. Semmoiset pyörät siellä. Lähtö mökielläkin meni, tuolle piikit vaan olla. Niin. Omia. Kaksi nastariviä, mitkä on, mitkä ottaa kiinni siinä keskellä. Tai se reunoissakin on... Se on innostunut tuosta moottoripyörähommasta. Näin lähtee liukkaalla. Niin, tuolla on nastat, niin eikä mitään. Se on parempi kuin auto. Niin. Pääsee suoraan järvellekin pää järven jäätä. Niin.